Onko ilmastonmuutos todellinen? Sen nimiin vannovat yliopistotutkijat. Ilmatieteen laitos Suomessa, vastaavat laitokset ympäri maailman, kansainvälinen tiedeyhteisö yleisemmin, alan vertaisarvioidut julkaisut, jokainen merkittävä kansainvälinen järjestö ja läntisten valtioiden hallintokoneistot. Kaikki eivät kuitenkaan hyväksy näitä yleisiä näkemyksiä. Sitä minä olen pitkään ihmetellyt, miksi kaikki hyväksyvät mukisematta nämä niin sanotut tieteelliset totuudet. Kyllähän pitkään pidettiin tieteellisenä totuutena sitä, että maapallo pyörii ja kiertää aurinkoa. Jotkut väittävät, että tällaisia kärjistettyjä mielipiteitä asiasta kuin asiasta esitetään mediassa ainoastaan keinotekoisten kiinnostavaa draamaa sydyttävien vastakkainasettelujen luomiseksi. Näin kärkevä, perustelematon mielipide saa mediassa tilaa helpommin kuin maltillinen, hyvin perusteltu mielipide. Väite jakaa asiantuntijan mielipiteen. No, tieteellistä näyttöähän asiasta ei ole, mutta voihan se asian noinkin olla periaatteessa. Jätä viesti äänimerkin jälkeen. Rundman pyörittää aihetta kun aihetta käsitteleviä nettisivuja, sikäli kun ehtii haastattelupyynnöiltä ja keskusteluohjelmakutsuilta. Hän vaatii, että vähemmän suositut mielipiteet otetaan osaksi keskustelua kaikissa tärkeissä aiheissa, olipa mielipiteissä järkeä tai ei. Suomenhan pitäisi olla demokratia, mutta mitä demokratiaa se on, että kansainvälisen tiedeyhteisön vuosikymmenten aikana saavuttama yksimielisyys saa eri painoarvon kuin se, mitä minä ja Pena olemme jutelleet. Monena iltana. Vallitsevien totuuksien vastustajana Rundman ei esimerkiksi sairastuessaan luota niin sanotun lääketieteellisen koulutuksen saaneisiin lääkäreihin, vaan kysyy neuvoa juoppohullulta naapurilta, jonka mielipide on aivan yhtä arvokas. Pena ei pelkää sanoa mielipidettään ääneen. Se ei edes usko olevansa televisiossa. Noin todellakaan ole televisiossa.